Still in the camera's way, you have to come over here. Aha vastaa. Hyvin tulee. Mäs! Käännä. Mennään. Käännä. Kunnalla ilmaa sinne nyt, Jussi. Anna mennä. Voimaa on. Maa vastaa siellä. Maa vastaa. Käännä. Ja mennään. Ja vetoja sieltä. Älä mennä. Jee. Hyvä asento sieltä. Kaikki peliin saatana. Älä mennä. Ollaan kyyni nyt äijä. Vetoja sitten. Kaikki mitä löytyy. Nyt pitää syttyä. Anna mennä!